No niin, se on tämän puolen kisko pantu muutamasta kohtaa kiinni, eli se on niin sanotusti linjattu sinne. Toinen puoli on vielä kokonaan irti. Nyt pitäisi ruveta tätä X-akselia rakentaa, eli tää kun saadaan vähän nippuun, niin tämän avulla sit linjataan tuo toinen laita, että se kulkee näin jouhevasti. Siihen ruvetaan X-akselia rakentaa. Toinen pää on nyt naulattu kiinni ja mulla on tossa tehty stopparit, minkä pitäisi olla suorassa kulmassa pöytään nähden ja sekä sitten tietysti tähän kiskoon, niin toinen pää vasta kiinni aika hyvin näyttää samaan aikaan napsahtavan tuohon stoppariin, että melko hyvin onnistuu näin. Siihen ruvetaan kasailemaan. Siinä X-akseliin vähän mallailtu. Eli X:n yläkisko tulee menee koko leveydeltä, se menee näistä kaarista läpi. Nämä on lähinnä huoltoreijät, ei tarvitse purkaa koko saa tarvittaessa vedettyä läpi tuolta kisko ja sitten alempi tulee tänne. Sen mä leikkaan silleen, että se ei mene tonne sisään, vaikka siellä nyt reijät onkin ihan turha homma toikin, mutta mun ei tarvii lyhentää kuin yksi kisko tossa lähinnä se. Tähän tulee vielä sitten ulkopuolelle toinen freimi tänne. Aika hyvin tähän asti suunnitelmien mukaan. Suunnittelin tämän silleen, että tämä korkea laita tietysti se vähän jyrsittää ehkä se pölyn ja purun lentämistä. Mutta sitten suurin tarkoitus oli se, että tämä akselin väli näiden kiskojen välillä mahdollisimman lyhyt, eli oikeastaan Y-akseli ja X:n ala-akseli, ne on käytännössä tulee samalle tasolle suunnilleen. Ei tule sellaisia pitkiä. Jos mä olisin tämän pudottanut alas asti, niin tää tullut jo niin korkeaksi, että siinä tulee jo pitkä vipuvarsi. Niin en tiedä, onko semmoinen tarpeen, mutta ensimmäinen CNC-pöytä, niin tää on vähän tämmöistä kokeiluluontoista juttua. No niin, siinä sähköasennuksia ammattitaidolla. Tuommoinen tilapäinen virtalähde, niin hammastikulla tökättiin sinne. Sain nyt ensimmäistä kertaa eloa näihin, eli mä pystyn täältä ruudulta kontrolloimaan moottoreita. Hyvin toimii. Ladataan tuolta pikkunen jyrsintäohjelma. Tein tommosen ihan. Eli siellä on tommonen kolmion muotoinen homma. Ajetaan tuolta ensin kotinapilla jyrsin kotiin ja Z on niin korkea, otetaan sitä vähän
menee muuten liian kauan. Eli se laskee nyt jyrsin terän sinne lähemmäs pöytää. Pannaan johonkin 20 milliin. Noin. Sitten lyödään tuolta startti. No niin. Noin. Terä laskee alas. Ja nyt se ajaa sitä reittiä läpi siellä. Noin. Noin, sit vähän syvemmälle. -2 millissä mennään. Muistaakseni mä tein ton 3 millin uran tohon, eli se pitäisi 1 rundin vielä ajaa. Tarkkaa jälkeen. Tarkkaa jälkeen. Noin, ja nyt se pitäisi putoa siitä -3. Kyllä. Nyt kun se pääsee ton kierroksen läpi, niin se varmaan tohon ulompaan rundiin hyppää sitten. Tää on ihan ensikokeilu nyt. Aha, mitä se sanoo? Tool change. Aha. Vai semmoista. Ei me nyt ruveta tool changea tekee, kun tuulee, mutta hyvin toimii. Hyvin toimii. No nythän se menikin. Virtuaalinen työkalunvaihto. Nyt se ajaa sitä ulompaa rundia siellä. Siitä se kehittyy. Hei. On saatana niin jämäkkä kuin olla ja voi. Eli tähän tulee kisko tähän yläpeltiin ja alapeltiin ja tänne tulee vielä yksi vaaka, tämmönen jäykkäri tonne pohjaan. Mä joudun sitä varten ottaa tämän vielä irti näistä kiskoista kerran, mutta mä luulen, että se kun saadaan kiinni tänne muutamiin ruuveihin, niin mä väitän, että tätä ei ihan heti irrotella tästä. Helvetin hyvin mennyt suunnitelmien mukaan. Mulla on täällä nämä stopparit. Toinen pää on ihan kiinni. Täällä on tommonen millirako, mutta sekin speijaa aika helposti, niin sen saa kyllä kalibroitua moottoreilla tommosen heiton. Ja itse asiassa se oikeenee vielä, kun mä irrotan tästä sen, niin mä sitten oikasen Yksi ainoa saatana mittavirhe käynyt. Tää yläpelti, tän piti tulla 21 milliä pidemmälle, että se olisi tullut tohon niin sanotusti päätykaaren päälle. Mutta mun täytyy panna johonkin jotain ylimääräistä palaa, että mä saan jotenkin kiinnitettyä tähän. Periaatteessa voisi nostaa kyllä kaaren näinkin, mutta
Katsotaan nyt sitten. Ehkä mä nostan, niin sen saa kuitenkin tiukemmin naulattua siihen. Piti tänään vähän suunnitella moottoriasennuksia ja panna vähän tulosti laulamaan. Sais vähän timing beltin ohjauksia ja sitten ne kiristyssysteemit tänne päihin ja muita, mutta kello on jo yli 8, eiköhän tässä ole päivä täys, vähän siivotaan. Ja siitä se kehittyy pikkuhiljaa. Huomenna taas täys rähinä päälle.